Tervetuloa merelliseen Ramsin rantaan. Minä olen Anna Tapojärvi ja mulla on suuri ilo esitellä sinulle tämä myytävänä oleva paritalohuoneisto, joka sijaitsee Ramsin rannassa aivan meren läheisyydessä. Tule, mennään yhdessä katsomaan, miltä siellä näyttää. Taloyhtiö sijaitsee korkealla kalliotontilla. Suojaisa taloyhtiö ja sen leikkipaikka ovat täydelliset myös lapsiperheelle. Taloyhtiö on hyvämaineinen ja erittäin viihtyisä. Täällä viihdytään pitkään. Ramsin rantaan on helppo tulla. Tänne jäät Helsingin keskustasta 20 minuutissa ja metrolle on matkaa vain 800 metriä. Lähialueet ovat rauhallisia ja kokonaisuutena Ramsin rannan ja Vuosaaren alue kehittyy kaiken aikaa. Kaikista alueen asunnoista on matkaa rantaan alle 100 metriä ja lähettyvillä on useita uimarantoja. Rantojen tuntumasta lähtevät myös Kalviikin luontopolut, jotka johdattelevat ulkoilijat Ramsinniemen tai Kallahden luonnonsuojelualueille. Kiitos kun viihdyit ja katsoit tämän videon. Mie olen Anna Tapojärvi. Ota minun heti yhteyttä, kun haluat tulla tutustumaan Ramsin rantaan ja katsomaan, kuinka ihastuttava paritalohuoneisto täällä on myynnissä. Ollaan kuulolla.